Onko yleisö valmiina, koska tästä ei tule mitään ilman kannustamista, niin nyt kannattaa aika rytmikkäästi taputella tää tahtia, niin päästään alkuun. Hyvä juttu. Ei muuta kuin sitten aloitetaan ja NYT nyt. Hyvältä näyttää meno. Jouni jo kirjoitteli vastausta. Jouni valmis. No niin, hyvä. Varmaan tuliko tasa-aika? Ei, mä en olekaan valmis, sori vielä. Laitetaanpa vähän lisää aikaa. Jaksaa. Ei saa mennä enää sitten muuten hymyssä. Noi, nyt. No niin, sitten vielä toinen aika. Tuliko hiki? Tuli. Hyvä. Katsotaan sitten, miten meille kävi tässä hommassa. Eli täällä Aino-Kaisalla on sitten sekajäteastiaan päätynyt. Täällä on juomalasi ja tämmönen CD-kotelo. Ja nämä on aivan oikein lajiteltu tänne. Sitten metalliin. Sieltä löytyy tämmönen hiuslakkapullo ja tosiaan jos hiuslakkapullo on ihan tyhjä, että täällä ei kuulu mitään eikä täältä mitään enää tuu, niin sen saa laittaa tänne ihan metallikeräykseen. Täällä on myös ananaspurkki ihan oikein lajiteltu. Paperiroskiksessa ei ole mitään. Lasissa on tämmönen lasipurkki. Eli lasikeräykseen saa laittaa ainoastaan lasipurkit ja pullot. Sinne ei mitään muita lasituotteita saa laittaa, joten tämäkin on ihan oikein. Selkeästi on lajiteltu. Kartonkiin on sitten tullut tämmönen paperipussi ja vaikka nimi on paperipussi, niin tää on silti kuuluu tonne kartonkiin. Ja vaikka olisi vähän kiusaus välillä laittaa tänne vaikka lehtiä ja heittää ne tässä sinne paperin keräykseen, niin pitää aina muistaa tyhjentää tää pussi sinne ja sitten laittaa tää kartonkiin erikseen. Ja sitten muovipakkauksiin, täältä löytyy tämmönen kahvipaketti. Tämän saa laittaa muovipakkauksiin, mutta ei haittaa vaikka tämä menisi sekajätteeseen. Sekin on ihan ok. Sitten täällä on tämmönen pesupallo. Ja tää pesupallo on tuote, kun se on tullut sen tuotteen mukana, niin se kuuluu kans muovipakkauksiin. Mutta semmoiseen pieneen ansaan sä nyt lankesit, koska täällä on tämmönen kahvipullo, niin näissä on hirveän monessa uudessa pakkauksessa on myös pantin merkki, niin muistakaa olla tarkkoja, että te heitä vahingossa rahaa sitten tuonne muovikeräykseen. No niin, sinne meni 10. Mutta ajattele mikä säästö kuule tulevaisuudessa. Kyllä. Jes, eli tästä tuli 1 miinuspiste. Noin. Ja sitten täällä lukee, että kaupungin varikolle kloriite, jossa jämät. Eli täällä näin, te ette olekaan huomannut vielä, mutta täällä on ainetta ja tosiaan kun on tämmöinen purkki, missä on vaarallisen jätteen merkkejä, jos siellä on jotain ainetta, niin vaarallisen jätteen keräykseen. Tääkin on ihan oikein. Ihan huikean hyvä suoritus, jos saa 1 virhepisteen, niin tässä pelissä tämä on oikein erinomainen suoritus. Hyvä. Eikö täältä? No niin, täällä sekajätteessä löytyy myös tämmönen CD-kotelo. Ja se miksi tätä ei saa muoviin laittaa on se, että kun ostetaan jotain tämmöisiä CD-leviä kaupasta, niin tässä on semmoinen ohut muovikelmu päällä. Ja se on se muovipakkaus. Ja tämä on jo sitä tuotetta. Siksi tää on sekajäte. Täällä on lakkapullo oikein ja
tomaattimurskapurkki. Paperi on tyhjänä ja on lipsahtanut nyt lasi sitten tänne lasipakkauskeräykseen. Siitä me annetaan tylysti virhepiste. Ja sitten purkki on oikein, pahvipussi on oikein, paperipussi. Täällä on myöskin nämä oikein. Annetaan plussapiste hyvästä yrityksestä, ei ole välttämätöntä. Ja sitten täällä myöskin tämä näin, mutta nyt tosiaan niin te ehditte tienaamaan omaisuuden vielä loppuelämän aikana, kun tiedätte tämän. Eli nyt kävi niin, että Jouni sai 2 virhepistettä ja Aino-Kaisa sai 1 virhepisteen. Joten tässä kohtaa julistamme Aino-Kaisan voittajaksi. Ja nyt kun odotatte vielä pienen hetken, niin mä kipasen hakeen palkinnot. Eikö tää kloori pois kaattaa viemäriin? Säästäis bensaa, kun ei pitäis mennä ongelmaisten laitokseen.